lavia. Sanoks mä jotain viksua? Onkohan mulla nyt laitettu se leima tonne passiin? Onko se tää? Tämä on kunnostettu kyllä viimeisen päälle, että on todella upea rakennus. Ei ole säästänyt. Реставрация библиотеки Влада Вознепроста. Проект стартовал в 1924 году. Реставрация библиотеки. Проект реставрации библиотеки начался в 1994 году. Joo, vuodesta 1994 lähtien on suunniteltu tätä remonttia, että se kesti hyvin kauan aikaa. Был создан финский комитет по реставрации библиотеки. Ja siinä alun perin täällä siis oli olemassa tämmöinen suomalainen restaurointikomitea. Он предоставил российской стороне подлинные алтовские чертежи и осуществлял архинадзор за восстановление зданий. Ja se luovutti sitten näiden venäläisten viranomaisten käyttöön Aallon alkuperäiset piirustukset ja myöskin sitten toteutti sen arkkitehtonisen kun kontrollin tämän remontin. Финансирование сначала шло на паритетных началах 50-50, 12 миллионов рублей выделяла российская сторона и 12 миллионов финская. Aluksi se rahoitus oli tämmöisellä puolet ja puolet periaatteella, että 12 miljoonaa ruplaa tuli Venäjän puolelta ja 12 miljoonaa samoin Suomen puolelta. Проект затягивался, и вот такой финальной решающей точкой в осуществлении замысла реставрации стал 2010 год, когда были выделены 255 миллионов рублей российской страны. Se venyi se kovasti se remontti, mutta sitten sen päätöksen saaniin tämmöinen ratkaiseva hetki oli 2010, jolloin sitten myönnettiin 255 miljoonaa tämän remontin loppuun saamiseen. Venäjän rahan juuri. 6 miljoonaa euroa. 6 miljoonaa euroa. Niin, se on noin 7 miljoonaa euroa. Работы вели российские фирмы Союз стройпроект и Петербургские реставрационные мастерские. Документацию предоставил финский комитет. Tätä työtä teki siis venäläinen osapuoli. Siinä oli mukana tämmöinen pietarilainen restauraatioorganisaatio ja sitten Venäjän tämmöinen rakennusorganisaatio. Ja sitten Suomi luovutti tämmöisen asiakirjoittain projektin tämmöisen piirustuksen suhteen. Были осуществлены фасадные работы, то есть был снят советский гранит со входа в библиотеку и на историческое место вернулся мыльный или горшечный камень из терминалов публики. Siinä toi ensinnäkin tämä etuseinä, siis ulkoseinä remontoitiin. Siitä poistettiin neuvostoaikaan siihen laitettu graniitti ja siihen pantiin alkuperäisen suunnitelman mukaisesti tuli tätä siis vuorukivipinta. По оригинальным авторским чертежам была создана входная группа, ведущая вестибюль библиотеки. Tämän nimi on Aggressia. Onkohan tämä Picasson maalaus Guernica päätetty tämä nimi kääntää Aggressiaksi vai
kertooko tämä kirja jostain ihan muusta kuin tästä sotaan liittyvästä pasifistisesta maalauksesta? Haluaisin tutustuttaa teidät tähän osastoon, jonka aiheena on siis tällainen paikallismateriaali, paikallisia asioita käsittelevä kirjallisuus ja sen johtaja Tamara Алексеевна И здесь собирается литература, действительно посвященная карельскому перешейку, странам Балтийского региона, Финляндия, Швеция, Дания, по-моему, да, Норвегия, которая находилась в библиотеке. Tässä on siis tällainen vanha Aurora Karamzin ja hänen aikansa Ingrid Wallströmin kirja, joka on siis ollut silloin 35 avatussa kirjastossa jo. Eli täällä on siis sitä osittain sitä vanhaa kirjavarastoa. Интересом изучают историю Выборга и её финский период и даже пытаются со словарем прочитать хотя бы подписи под фотографиями. Ja täällä sitten monet viipurilaiset näitä hyvin kiinnostuneita sanakirjan kanssa koettavat edes näitä kuvateksteistä saada jotain. Ну и через эту литературу мы знакомимся с финскими писателями, художниками, поэтами, которые бывали в Выборге. Лемпи, Яскеляйнен. Ja tämän kokoelman avulla voidaan myöskin tutustua niihin suomalaisiin taiteilijoihin ja kirjailijoihin, jotka on olleet Viipurissa, esimerkiksi Lempi Jääskeläinen. Reine Liina, Galin Kallela ja другие. Galin Kallela, Väinö Linna ja niin edelleen. Veikkaan, että lyödään vähän lukkoon, että eskimokulttuuri on tällaista ja he asuvat kaikki iklussa ja arabit asuvat kaikki tässä aavikolla vuonna 2014 ja afrikkalaiset asuvat yleisesti jotain tuollaisissa tömöissä ja missä tahansa ja juu intiaanit vuonna 2014 siinä esitetään. Mikäs heimo tässä näyttäytyy sitten? No joo. Ja Intia. Ja sitten tulee se valkoinen moderni poika, joka asuu pilvenpiirtäjässä ja ajaa nopeilla junilla ja hänellä on tällaista modernia tekniikkaa ympärillä. Mm. Tänään.